ja moro moro vaan kaikille katsojille tässä. Ja joo, tänään vähän Minecraftia. Tosiaan tää on mun tällainen, mä oon aloittanut jo vähän tätä maailmaa, itse asiassa aika paljonkin. Mulla on tällaista kamaa ja sitten mulla on täällä enemmän kamaa. Ja joo, toivottavasti teitä ei paljon haittaa, että mä aloitan nyt tästä vähän kesken. Mutta mä olin äsken mainaamassa, mä löysin vähän tai aika hyvää kamaa sieltä, että joo. Löytyi ihan hyvää kamaa. Mutta joo, vois ottaa itse asiassa noin raudat kohta, koska joo. Mennään sulattaa raudat ja itse asiassa otetaan samaan aikaan mun 64 soistua ja vaihdetaan ne. Ja sit mun piti ottaa jotain täältä. Mun piti ottaa lisää hiiltä. Missä ne hiilet on? Tossa. Ja laitetaan itse asiassa vaikka, laitetaan nyt kaikki mitä mahtuu. Ja sit laitetaan hiilet tonne. Joo. Ja otetaan itse asiassa, mä en kyllä tarvis näitä mun rautoja, mutta itse asiassa mulla on täällä rautahakko, että mä voisin kyllä myös tehdä vaan näin. Mä vaihdan näiden paikkaa, mutta mä tarviin myös kivihakkuja. Mä tarviin tosta. Itse asiassa yleensä mä otan aika monta kivihakkua mukaan, koska yleensä kun mä oon mainaamassa, niin mä oon kauan mainaamassa, joten on siitä kivihakku vielä. Itse asiassa pystyykö kultaa sulattaa? Ois mä ihan down, koska mä en tiedä mutta siis mä en tiedä pystyykö kultaa sulattaa, mutta kyllä sitä varmaan pystyy. On kyllä vielä yö, mulla ei oo vieläkään sänkyä. Okei, täällä on iltapäiväyö. Hei, mun on nyt pakko, koska mä saan sängyn. Jos täältä tulee nyt, jes, mä saan sängyn, jes, mä saan sängyn. Hyvä. Mä saan tehtyä kai sängyn, joo mä saan sängyn, mutta mun pitää ottaa vähän puuta ja sitten mä otan täältä chestistä noi. Sitten craftin teille ja teen itselleni sängyn. Jes. Nyt mulla on sänky. Laitan nyt vaan hetkeksi noin. Mä laitan varmaan sängyn niinku tähän. Noin tohon nyt on paluupaikkaa vähän. Vähennetty. Voisitteko tulla raudat? Mulla on aika paljon nyt rautaa. Mulla on jonkin ajan päästä stäkki. Tuolla oli siis ihan sikana vielä tuolla mun kaivoksessa rautaa, mutta mä en jaksa vaan ottaa niitä, koska joo, en tiedä miksi en jaksa ottaa niitä. Vois tehdä itse asiassa, mitäs mä voisin tehdä? Mä haluaisin jotain tehdä, kun mulla on kuitenkin fullit. Eiks mulla joo. Tiedätkö, on kyllä vähän kulunut, mut joo. Miksi tää no. Joo. Tää on iron blokki. Ei. No en mä kyllä tarvii mitään. Mä laitan vaan nää mun ironit. Nyt pystyykö nää sulattaa? Joo. Okei. No se oli ihan hyvä. No nyt siellä on päivä. Siis nukuis. Kyllä mä taisin nukkua jossain. Ui. Teleporttasko toi vai oliks Enderman? Enderman, jos olet Enderman, niin haluan. Ui! Sellainen tyyppi siellä. No, onko sinulla jotain vaihdettavaa? Häh? Missä se on?
Käänny. Ei Maikista. Missä on sun... On veri. Nope. Okei, nyt mennään tuonne mun talolle, mennään vaikka mainaamaan. Siis mä en tee tuolla ite, kun tää kääntää tän aina toivoisin joskus. Hei! Vai mennään eka vaan. Joku tappaa töitä ja ottaa riippuu onko sillä niin minä tiedän. Mä oon ihan surkea rakentamaan minessä. Mä en osaa ainakaan selviytyä rakentaa yhtään mitään. Yes! Mä en kyllä viitti. No joo, ootas. Syön eka. Ei rikota. No hyvä, sä et kuollut. Hei kannatkaa mua. Mä en halua tehdä teille mitään pahaa. Mä en halua tehdä pahaa teille. Ai, kuolen. Vaihda. Onks täällä mitään? On nyt smaragdei tuolla 2. Tällä ei oo kyllä mitään hyvää, mutta tällä ei oo. No siis tuolla ei oo mitään hyvää mulla. No mut pidetään se nyt silti hengissä. Mutta joo. Nähdään ihan pian, mä tosiaan järjestelin jotain ja sit nähdään vaikka mainaamassa. Ollaan juuri menossa mun kaivokseen. Mulla on aika monta tietä täällä, mutta tällä hetkellä tää on mun tie, koska siis täällä on tollanen yksi vitsin hyvä kaivos, mutta kun mä pelottaa, se on just yli jo siellä 11-12 tasolla, mutta kun siellä on kaikki, siellä on yli Enderman spawneri vissiin. Ehkä. Et se on vähän siinä sellainen. Et mä en niin brändäpä sitä. Jos täällä on ihan sikan kaikkea laavaa ja tämmöstä, niin joo. Mä en halua kuolla. En halua tippua tänään laavaan ja kuolla. Nyt kun mulla on kuitenkin sen verran hyvää kamaa mukana. Että mun pitää olla varovainen. Mutta se ei oo se juttu. Tossa redstonea. Mä tiedän, että siinä on redstonea, mutta mä en nyt jaksa ottaa kaikkia redstoneja täällä. Mä oon kattonut nyt aika paljon, onks täällä Timuu ja ei oo näkynyt kyllä. Ei oo näkynyt Timuu paljon yhtään. No, täällä ei oo nyt mitään. Ei mennä tänne siis. Mennään jonnekin muualle. Mennään vaikka tänne. Jos täällä olisi jotain. Oisko täällä ollenkaan minä jättänyt? No ainakin tossa on rautaa tai ironia, niin mä otan ne ihan mielelläni, koska kuitenkin mä tarvin sitten johonkin rautaa. Siis vois mennä tänään kattoo itse asiassa tänne vähän, että mitä täällä näkyy. No, joo. Tää on nyt tietty vähän korkeammalle. Täältä ei varmaan timantteja löydy, mutta
Joo, mä en kyllä tuu tänne, koska täältä ei löydä timanttia varmaan, koska se on niin korkealla. Joten ei mennä tänne, lähdetään takaisin alaspäin. En mä kyllä tonnekaan. Mä niin korkealla, mä haluan timanttia löytää, niin varataan tässä, ettei mennä laavaan. Vois vaikka itse asiassa nää ironit Iron Pickaxella. Mä otan nyt näitä joitain redstoneja, mutta niin. Mä en ota läheskään kaikkia näitä. Siinä on taas ironia. Joo. Oho. No ihan hyvin löydetty. Ironia. Syödä. Okei, no. Nyt pitää vaan muistaa, mistä mä tulin, mutta joo. Mä ollaan kyllä käyty täällä, et en mä usko, että täällä on ainakaan paljon. Siis katsotaanko toi. Juu! Aha, no. Eipä sitten mennä. Ai niin, tää alkaa... Vitsi, tää alkaa palaa. Mun pitää hakkaa cobblestonea siis aika paljon nyt. Vois hakkaa ihan itses, joo, mä teen nyt tälleen. Mä otan nyt, koska mä tarviin vaan nopeasti ja mulla on niin paljon ironia, niin mä voin ihan helposti tehdä toisen iroaksen, niin ei mua... Ja ironiikin löytäisin lisää. No, mä luulen, että 35 riittää. Joo. Siellä on ainakin smaragdia. Jee, siitä ironia. Mä nyt hakkaan tätä tällä kiviaksalla. Lapista. Mä luulen, että se on timanttia. Mutta on lapiskin tietenkin ihan. Oho! Ja kaikki meni tolle. No sain mä 7. No, ei se haittaa. Aina haittaa. Ei se haittaa. Niin paljon. Tehdään tälle. Taas. Me ollaan jossain paikassa, missä en ole ollut. Ai, onks mä? Eikö tää on vaan tää? Joo. Siellä on laavaa, eipä ollut. Tossa. Oh. Eipä saatukaan niitä sitten. No mä itse toi on laavaa. Eiks joo?
No joo. Ehkä mistä me tultiin täältä kai. Joo. Ei kun ei tultu täältä. Ei tultu täältä. Ei tultu täältä. Tuolla olisi ollut soitto, jos me oltais tultu sen. Mutta ei me tultu kyllä. Yes! Ja vielä on sitä aika paljon varmaan. Me oltiin timanttia. Nyt mennään kotiin. Mennään äkkiä kotiin. Jos me löydetään missä mun koti oli. Hakkannut. Okei, se ei ollut tuolla. Mistä me tultiin? Ootas. Täällä tätä kultaa, mutta kun ei me tultu täältä kuitenkaan. Vai tultiinko? Täällä on näitä. Ootas. Tultiinko me muka täältä? Mistä me tultiin? Nyt mua yrittää, koska mä en tiedä mistä. Me ei tultu tuolta, kun tuolla on toi umpikuja. Ei me täältäkään tullut. Tääkin pysähtyy tänne tää tie. Ei me tuoltakaan melkein voitu tulla. Joo, tää ei vitsi. Mistä me sit tultiin, koska täältä me justiinsa tultiin. Jes! Me löydettiin kotiin ehkä. Jes, me saatiin 6 timaa. Ihan naisreissu. Eka timo. Ai niin, tässä on tää. No. Aika naisreissu mun mielestä ainakin, että tuli vähän timaa, sitten tuli Ironi 27, sitten tuli vähän Redstonea ja mun mielestä ihan naisreissu. Miksi mä en... Nyt meidän koti on jossain 60, niin mä aletaan lähestyä kotia. Mä ollaan nyt tässä. Eiks mä... Ei. Mä nyt löydän kotiin. Itse asiassa tää video tässä. Tää oli aika paljon mainausvideo ja mä tein tosiaan tästä Let's Play, vaikka tää olikin jo vähän alkanut. Mutta joo. Nähdään sitten taas seuraavassa videossa ja se ei ollut moikka, koska mä itse asiassa vielä haluan näyttää teille vähän jotain. Nyt on yö, joo, mennään nukkumaan. Mä itse asiassa näytän teille, mä toivon, että mä en nyt jää jumiin tohon puuhun. Niin tosiaan vois laittaa itse asiassa noin kullat tuolta, laitetaan loput kullat tonne. Ja otetaan sitten kullat tonne, otetaan nää tonne. Meitä näitä. Laitetaan lapislatsulitkin sinne ja smaragdia. Joo, ja sitten laitetaan heti kun nää kullat on tullut, elikkä joo, näin. Laitetaan noin sinne. Sitten laitetaan nää kullat tonne. Ja mä kyllä varmaan teen, joo, mä teen tällaisen, koska mä saan vielä miakankin, mutta mä kyllä Salle haluu miakkaa. Mulla on 3 timanttia. No saisin miakan. Mä säästän noi timantit kyllä, koska joo, mä säästän ne.
tää Timu... Tässä on käydä nyt näin, koska toi Timu-hakku ei oo kuitenkaan, se on ihan tosi harvinainen tai sellainen aika harvinainen, mutta se ei oo mitenkään super harvinainen. Mutta joo, tää video taisi olla sitten tässä. Ja nähdään seuraavassa Minecraft Among Us videossa, mikä tahansa onkin. Ja sois moikka!